kun mennään vähän yli 75 vuotta takaperin, niin tässä ei ollut minkäänlaista siltaa, vaan tässä kuljettiin veneellä yli. Ja se ylikuljetuspaikka oli tuolla Kosken alapuolella. Ja tuolla pohjoisrannalla oli semmoinen mökki, jossa tämä ylikuljettaja sitten asusteli, ja tarpeen tullen hän sitten kuljetti ihmisiä edestakaisin tämän joen yli. Sitten vielä mieleeni, niin ylikuljettaja, se kuljetti hevostakin siinä menneessä ylitte tästä, ja siinä oli joku lanku siinä, tämä hevonen meni siinä venneeseen perimätietojen mukaan, se oli tottunut seisomaan siinä paatissa. Mutta sitten 30-luvulla heräsi ajatus, että silta pitäisi saada tämän joen yli, ja Anolan herra Valdemar von Frenkel oli testamentissaan lahjoittanut melkoisen summan sillan rakentamista varten. Ja Nakkilassa oli siihen aikaan toimelias kirkkoherra Antti Perheentupa, ja hän otti asiakseen tämän sillan rakentamishomman. Ja Nakkilan kunta nimitti toimikunnan, joka sitten rupesi ajamaan tätä Antti Perheentuvan johdolla tätä siltahanketta. Ja ostettiin Tampereelta Tammerkosken yli johtava vanha rautatiesilta, teräsrakenteinen silta. Ja junakyydissä sitten kuskattiin se tänne Nakkilaan ja pystytettiin se tuohon Kosken kohdalle. Ja tämä silta palveli meitä nakkilalaisia 50 vuotta. Mutta vähän se oli kapea, kun siinä ei ollut jalankulkijoille eikä pyöräilijöillekään omaa kaistaa. Ja sitten vuonna 1990 rakennettiin tämä uusi silta. Ja se nyt palvelee meitä sitten, ja siinä on myöskin jalankulkijoille ja pyöräilijöille oma kaistansa. Ja se on ollut siinä nyt vähän yli 20 vuotta.